Huomenta. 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 Päivää, yötä, jotain. Moi Juho. No terve Jukka. Sä et oo aiemmin helikopterissa ollutkaan. Niin, eipä se olekaan. Se voi johtua tästä fyysisestä sijainnista, joka on yleensä tuolla Länsi-Siperian puolella. Niin. Kilometriä on se 400-500 täältä kattoen. Joo, mutta internetihän ei pitäisi siis matkanhan ei pitäisi enää nykyään olla este. Vai ei. Hetkinen, on se nyt vähän kuitenkin. On se vähän. Joo, huomenta Mikko. Moi. Joo, terve Mikko. Mitä tekin nyt? Terve Mikko. Päivää. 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 Tämän päivän aihe on, ei ole aihetta, on vaan lanikopteri. Kyllä. Ollaan laneilla. Kyllä. Elämässä. Kyllä. No ei nyt olla pelaamassa, me ollaan kuvaamassa. No nyt, mutta... Sunnuntai-huumoria. Sunnuntai-huumoria. Kaikilla on kirkas silmä, me on tehty jotain väärin. Kyllä. Me ollaan pelattu liikaa. Niin, ja liian vähän tehostettu pelaamista, dopattu siinä ohessa. Dopaus suunnitelma ei mennyt putkeen. Eikö mennyt? Ei. Eikö sulla juomattomia sihijuomia? Muutama, mutta se meni putkeen. Se on merkki siitä, että varasta on ollut riittävästi. No niin. Miten soriksa? Kyllähän se siinä. Juotavat riitti ja pelaaminen oli hauskaa. Mitä oot pelannut? Battlefield 4 ja World of Warshipsia ja Hearthstonea ja Heroes of the Stormia ja World of Tanksia ja vähän yksin pelejä käsin sivussa. Kolmen päivän aika hyvä peli kattoo. Joo, kyllä siinä ehtii. Joo, tämän päivän aamuksi oli merkattu, että pelataan Wreckfestia, mutta eipä siellä kukaan pelaa Wreckfestia, kaikki pelaa Team Fortress 2. Niin. Tällä... Team Fortress on ilmanen ja Wreckfestia maksaa 23 euroa, niin se on tässä porukassa aika kuoleman isku. Niin, aikuisia ukkoja, joille kauma maksullinen peli on kuoleman isku. Ei. Niin. Peli maksaa vähemmän kuin juomapullo tänne mukaan. Niin... Mutta se on valinta se peli tai juomapullo. Niin. Mitä sä oot? No, päfähän sitä tuli pelattua. Sain vihkimyksen World of Warshipsiin juurikin sinulta. Se oli kovin hauskaa, mutta pelottaa vähän ruveta pelaamaan sellaista, koska siihen saattaa mennä koko elämä. Ja tuo turnauksissa toki sitten Hearthstonea ja mikä se jääkiekkopeli nyt olikaan aina. Hat-trickiä toki. Command & Conqueria, jossa viekkaudella ja vääryydellä Jukka vei. Selvästi olit harjoitellut joskus aiemmin. 15 vuotta sitten. No niin, tiesin. Vissinhän tämä Command & Conquer-turnaus sitten päättyi jotenkin niin, että tekoäly voitti tai jotain muuta. Tekoäly oli jo aika mielenkiintoista, että omakin ensinnäkin suthan mä pieksin siinä ihan vääryydellä. Todella vääryydellä ja sitten mun ladderin seuraavassa matsissa niin tekoäly tuli ja häiritsi mua niin pahasti, että sitten sieltä tuli Dahagon ja Dahagonin joukot tulivat ja jyräsivät. Ja kyllä siellä tekoälyt vähän muitakin kiusas, että ehkä se olisi voinut... No ainakin ne oli nopeampia pelejä sillä tavalla. Niin. Ratkaisu silti. Muuten olisi saattanut olla, että joo, että täällä semifinaali menee ja pelannut jo puolitoista tuntia. Jokainen nyt hyvä omassa nurkassaan rakentaa sitä täydellistä beissiä. Missä se nyt olikaan, kun oli... Oliko se täällä männä vuonna, kun oli Arkon jossain retroturnauksessa välijäräpelinä, ja se oli myös semmoinen, että yksi matsi kesti jonkun tunti 20 minuuttia. Ja... Joo, Arkonihan oli ihan perinteinen peli. Ja sitten se oli paras kolmesta tai paras viidestä tai joku tommonen hälytön, että siinä meni koko ilta siihen Arkonin vääntäessä. Joo, siinä ei ollut ihan otettu huomioon. Muutenkin aika hyvä pelata tällaista peliä, missä ensimmäinen puoli tuntia vastustaja saa selittää toiselle pelaajalle, miten tämä peli kuuluu pelata, kun kukaan muu Mikroni ei ole pelannut sitä viimeisen 30 vuoteen. En mä. Niin, totta. Niin, paitsi täällä. Niin. Männä vuosina. Joo. Ehkä se hat-trick sopii aika hyvin siinä. Kyllä. Harvassa on ne, jotka ei sitä opi pelaamaan silleen niin kuin viidessä sekunnissa. Mm. Joo, ja erä 3 minuuttia. Hat-trick on siis maailman paras jääkiekkopeli. Yksi harvoista jääkiekkopeleistä, joita mä siedän. Meillä maailman paras urheilupelikin jopa. Niin. Hat-trick ei ole tuttu, niin sitä fiilistähän voi hakea sillä, mikä tämä nyt olikaan tämä suomalainen mobiilipeli, mikä oli käytännössä katsoen samanlainen kuin hat-trick. En muista nimeä, enkä muista, no Jouni Mannonen sen teki. Mountain Sheep. Mountain Sheepin peli, mutta ken... Vähän sattumalta, vähän niin kuin hat-trick-tyyppinen, niin. Sattumalta. Joo, en malta olla sanomatta tässä, kun näitä pelejä, mitä itse tuli pelattua, täällä on kanssa suhteellisen uusi NHL. Urheilupelit on mennyt sellaisiksi, että niistä
pitää osata pelata. Jokin hat-trikki tai jotkut vanhat jalkapallopelit oli justiinsa sellaisia, että tikku käteen osoitetaan ja painetaan nappia. Nyt te pitäisi osata ties minkälaista veivausta. Eihän siitä tullut yhtään mitään. Saatiin tekoälyltä turpaan kerta toisensa jälkeen ja trakikoomisilla luvuilla, vaikka oli Suomi, Japani ja Suomi puolella. Tästä päästäänkin hei, aika hyvin kiertämään tällaiseen lanikopterin aiheesta. Mikä on hyvä lanipeli? Just tuollainen, että nopea temponen äkkiä pääsee sisään. No siis kyllä tuo isolla porukalla se joku FPS-räiskintä pitää olla siellä pohjalla. Ja sitten ottaa RTS-ajopelejä, retropelejä sellaiseen pelaamiseen, kun on vähän vähemmän porukkaa justiinsa sillä hetkellä aktiivisena. Siitä se syntyy. Bäfästä se täällä on syntynyt. Onneksi että nyt Bäfä eikä sitä kodia, mitä kyllä on aiempina vuosina pelattu. Onneksi Bäfästä sai sen try-out-version. Minäkin pääsin ensimmäistä kertaa kokeilemaan Battlefield 4 täällä. Sehän on nykyään vähän ongelma, että tosi harvat pelit nykyään tukee enää mitään lanimonin peliä. Siis nettiräiskinä ei Battlefieldissäkään mitään lanipeliä, joten kahden tyypin piti tää vuokrata serveri viikoksi ja pelattiin se netin kautta vuokraserverillä. Et sen takia se kodi on ollut sen verran suosittu, kun siinä oli vielä lanituki. Ja sitten esimerkiksi Modern Warfare 2 oli sitten semmoinen, että se vaati vähän kikkailua ja kaikenlaisia ihmeviritelmiä toimii yhdellä tyypillä viidestä, jos ei ollut hiiri kiinni ja niin edespäin, niin ei se sitten enää oikein sitten eteenpäin ole hirveän hyvä ratkaisu. Team Fortress 2 on toiminut hyvin, mutta sekin jakaa vähän mielipiteitä. Se jakaa mielipiteitä. Mikäpä ei toisaalta. Se ei ole realistinen terot vastaan anterot-räiskintä, niin sitähän ei voi sitten pelata. Se on iloisia värejä ja sarjakuvahahmoja, se on lasten peli. Niin ja pelimekaniikata. Pitäisi ymmärtää jotain luokista, ei aina voita. Monta klassia, jotka eivät olekaan realistisia shooter-tyyppejä. Jumala, missä on sniperi? On se siellä. Mutta se on se australialainen tyyppi, meillä on iso hattu. Niin, mutta se ei ole sellainen commando sniper. Ei. Se on hassu sniperi. Se on hassu sniperi. No TF2 on kyllä todellakin vuodesta toiseen pitänyt paikkansa tässä. Että alkuja oli Gwegi ja sen TF-t ja mitä pelattiin paljon laneilla. Ja nyt sitten hänen perintönsä jatkuu TF2 muodossa. Että se on toimiva. Oottihan se pari vuotta sisään ajamista justiinsa näiden ennakkoluuleen takia, mutta kyllä, viimet on pari vuotta sitten, kun siitä keskusteltiin näillä, että ladien ennakoissa, niin jotkut oli ennakoi ihan hirveästi vastaan. Joo, toissa vuonna se löi läpi. Silloin mitä siinä mahtui serverille, 36 vai? Palvelimet täynnä ja oikein kovat pelit. Sitä edellisellä kerralla vielä oli vähän vaikeuksia saada porukkaa linjoille. Tässähän tänä viikonloppuna, mitä kaikkea muuten ollaan sitten pelattu, niin vaikka World of Warships teki täällä aikamoisen läpimurran. Aika moni on pelannut. Joo, että täällä on niin kuin kaksi tyyppiä pelaa ja sitten kolmas tulee ja meillä on kolmen pelaajan divisioni ja porukka tulee taas katsomaan, mikä peli tämä on. Tämähän näyttää tosi hyvältä ja kohta pari tuntia eteenpäin. Onpas paljon warshipseja täällä ympäriinsä. Siinä on vasta se harmi tosiaan, että ei saa tälle vain kolme kaveria pääsee samaan osastoon. Kyllä. Klaanit tai laivueet puuttuvat vielä. Niin, sekin olisi kiva, jos sen suu custom matchmakeri sillä, että kaikki vois pelata suoraan niin kuin 8-8 matseja tai jotain muuta, vaikka sitten ilman expaa tai jotain muuta, ettei voi siinä mitään huijata, niin se olisi ihan hauskaa. Joo, olihan se vähän nihkeetä täällä, kun on useampi kolme hengen porukka. Niin, ja sitten se aina meni just siihen, että kolme tyyppiä pelaa, ja sitten kun neljäs tulee katsomaan, että hei, mäkin haluaisin pelata, mahtuuko mukaan porukka, ja ei nyt valitettavasti mahdu, kun meitä on jo kolme, että eti lisää peliseuraa tai pelaa yksinäs. Joo, ja jostain kuuluu, että hei, meillä on mahtuisi divisioni, meillä on jo division peli täällä pörräävässä. No, mutta tulipa todettua kuitenkin, että hyvä peli, että täällä on monta narkkiutta nytten Warshipsille saatu. No, en mä siihen kotona uskalla koskea, just sä tuosta syystä. Mä oon niin krooninen uppoutuja, että tuollaista pelataan joko täysillä ja elämä hukkaa heittää tai sitten ei ollenkaan. Se jää ensiksi mainittu ei ole oikein vaihtoehto. Työttömyydessäkin on puolensa, kokeile. Kokeilin mä joskus semmoisen muutaman kuukauden pätkän lomassa, että mä ehtin muuten pelaamaan tosi. Kyllä. Nyt on taas vähän nihkeitä ollut muutaman vuosi vapaan ajan kanssa. Yöunista voi leikata. Mistä voi olla? Näitä muita lanipelejä, niin Command & Conquer kyllä on sille toisaalta se on kyllä karupeli. Voi että se on niin karupeli. Siinä kyllä näkee niin, että ajattelen
että mä oon antanut sille joskus 95 pojon lehdessä. Mm. Ja nyt sitten pelaa ja vähän niin kuin jökkiä, vähän puuttuu asioita. Toki pitää muistaa, että se on 20 vuotta vanha peli. Totta kai, mutta on se ollut silloin. Ja kyllä sä nytkin tunnistat, että siellä ne peruspalikat on ja paikat. Vaikka sä jollain siitillä sen selvästi veitkin, niin sen verran siinä kerkesi peli. Rakenna defiä, pöljä! Kukaan ei kertonut, että miten. Siellä on niitä tykin kuvia. Niitä pistetään riviin. Niin. Uusinta matsi joskus, mutta ei kyllä tänään. Okei. Nyt tiedän. Kuekkia, Doomia täällä ei pelattu. Ei, mutta meillä on siis katsojille tiedoksi, mehän pidetään kerran vuoteen Dossilanit. Ja sitten on näitä Commodore-viikonloppuja muutama. Mutta tämä on kaiken näköistä erilaista retrohenkistä pelimeininkiä, mitä täällä kavereiden kanssa pidetään. Ja Dossilla ne kerran vuoteen, joka kerta yhtä iso säätö, että kun edellisenä vuotena on kaikki saatu toimimaan ja sitten vuodessa koneet lahoo ja verkkokortit lahoo ja ties mitä menee rikki. Ja sitten aina puolitoista vuorokautta säädetään ja pistetään taas koneita toimimaan. Ja sitten pääsee pelaamaan lopultakin 4 pelaajan Doomia ja Doom 2 verkossa. Ja toteaa, että voi vittu miten paskoja kehittiä. Jep. Ja se ihan niin legendaarinen peli kuin se onkin. Ja ihmiset muistelivat, että olipa niin mahtavaa pelata Doomia monin peliin. Mm. Jumalaut, miten loistavaa varhautta. Ja sitten siellä on yksi hyvä kenttä. Mm. No ne pelit niin sitten vuosien varrella vähän kehittyy. Mä mietin tuossa itse asiassa tuota retropelaamista aikaisemmin. Kun mullakin kaverilla joillakin on näitä retrosettejä kotona. Kun itse on miettinyt, se tuntuu, että se on ennen kaikkea sosiaalista tekemistä. Että jos olisi se 64 tai Amiga, niin ei sitä semmoiseen omaan pelihetkeen ehkä mulla tulisi kaivettua esiin. Mutta tänne kun pääsee niin kuin porukalla pelaamaan just jotain Hätrikkiä tai Command & Conquer tai mitä tahansa, niin sitten sillä on paikkansa. Siitä tulee se nostalgia ja se, että jos pelit on vähän karuja, niin se kuitenkin kompensoituu sillä porukalla ja muistelulla ja ties millä. Ja eeppisellä häviöllä ja tekosyyden etsimisellä. En ymmärrä hyvin. Olen minä joku vuosi jotain voittanut. Oot voittanut ja kyllä sä lopulta opit ampumaan, niin sillä sotalaivallaskin maaliin. Niin. Ei siinä montaa matsia mennyt. Joo, aina sitä shiftiä. Mitä? Niin. No, se koulutus oli vähän niin kuin semmoinen nopea. Siinä piti ainakin 5 nappulaa ymmärtää. Mm-hmm. Paina nyt sitä battle-nappia. Kun paina sitä ready-nappia. No niin, nyt lataa. Tuu meidän perässä. Ei, kun perässä ei sinne niiden keskellä. No, sinne menit. No siis, tää on todella työpuolella oppinut tämmöisen näkökulman, että fail fast, fail often. Sitten opitaan. Ketterä kehitystä. Kyllä, tässä se. Kyllä se mennään. Tuossa oli todella hyvä tauko. Painajaiset tulivat yhtäkkiä mieleen. Joo, kyllä tästä traumat jäi. Miten muut? Lisää näistä hyvistä lanit. Mistä on hyvät lanipelit tehty osa 2? Nopeasti pääsee mukaan, mahtuu paljon porukkaa ja dedikoidut laniserverit. Siitähän se lähtee. Dedikoidut, niin. Niitä ei todellakaan niin hirveästi nykyään ole. Tähän oli hauska. Sä oot pelannut Rainbow Six Siegen Alphaa silloin. Lounella oli pelaamassa Ubisoftin visionistin Jimsin pressissä tässä viikko pari sitten pelasivat. Ensin vähän oli Airsoftia ja sen jälkeen pelasivat, tai sen jälkeen jompi oli eka, mutta kumminkin sitten pelasivat LANissa sitä. Ja en tiedä, onko siinä LAN-servereitä, vähän oli yllättyisin, jos siinä olisi. Mm. Mutta just se, mitä Lonella sanoi, että evää täydelliseen LAN-peliin. Kyllä, se on siihen just tehty. Se on peli, mikä vaatii tiimipelaamista ja aktiivista kommunikointia. Ja matchit on kohtalaisen nopeita ja paljon kikkoja ja muuta, niin se tulisi toimimaan hyvin LANissa. Joo, juuri se, että LANella sitten ei ole ihan näitä keskivertoperseilijöitä, mitä yleensä saattaa tulla. No, täällä talot täynnä käveliviä ja perseitä, niin. Ainakin niille voi mennä sanoa, että miksi teit noin tyhmä? Niin. Yleensä ne kasaantuu sitten jonnekin saunaan tai nurkkaan nukkumaan. Parhaat pelit käydään sitten hereillä olevien kesken. Luontainen poistuma korjaa tilannetta. Jep. Jäi pyörimään päähän joku, se oli hyvä yöllinen. Täysin teoreettinen, että joku siellä vähän kuumenee pelaamisen
Joo, ei sellaista nyt tapahtuisi varmaan kukaan huuda suoraan huutoa. Sitten kaverit esimerkiksi lentää helikopterilla taivaalla samaan aikaan, kun oma tiimi häviää tai jotain muuta. Ei sellaista tapahtuisi. Miten korkealle kopteri voi nousta? Kokeilla. Meillä on ollut yksi dedikoitu helikopterikuskit, jolla oli oikein ohjaimet viritetty. Eihän sitä voi muuta tehdäkään kuin huristella, tarjota taksipalvelut. Joo, etenkin sen jälkeen, kun se rupesi pysymään enemmän taivaalla kuin, että hei, kattokaa, kun mä lennän 3 sekuntia, kaboom. No, mutta se on se Battlefield-kokemus, että jos tää lähtee helikopteri tai lentokoneesta lentää niin kuin villisti pyöriin ensimmäisen tolppaan räjähtää. Mutta kyllä Battlefield 4 täytyy sanoa, että kyllä se näin lanipelinä, niin se oli varsin hauska. Mä en edelleenkään ole mikään nettipelattavien räiskintäpelien suuri ystävä. Niitä joskus pelannut ihan tarpeeksi eikä enää oikein jaksa. Siinä oli niitä hetkiä. Kyllä. Tai todella paljonkin niitä hetkiä. Esimerkiksi se, että kun mä löysin, menee johonkin, että mikä vehje tää on. Meidän kyytti, joku hemmetin kuormuri. What is this shit? F2. Mikä on tää display tässä? Miten tätä, mikä vehje tää on? Kartta näkymä. Nap. Vähän välkähtelee kartalla. Ammunko mä tykistä tulta? Katon ulos. Tää on liikkuva raketin heitä. Siistii! Ja sit rupee huomaamaan, että okei, ja siellä kaverit takaa vihollisten liikkeitä, tuolla menee. Tuolla paikkaa just kapataan. Se on just hienoa tällaisessa ladipelissä, kun sitten kun oikein kunnon turnaus ja sitten tapahtuu tämä kollektiivinen, että porukka lähtee ulos röökille ottamaan happea, talo tyhjenee, menee kävelen ulos terassille ja sieltä tuolta toi saatana raketinheittäjä tulee. Ja sitten just tätä kommentteja, miten useampi tyyppi kommentoi siihen, että miltä oli tuntunut, kun yhtäkkiä kuuluu sitä ääntä ja katsovat taivaalla ja savuvarat lähestyvät omaa aluetta. Ja miten joku helikopterilla on ajanut mun siellä mun vehkeen perässä ja ampunut toveilla. Tai ei ole ilmeisesti osannut käyttää toveja, koska ne on kaiken... Jep. ei ollut saanut mun kuormuria hengiltä, vaikka vetää siellä perässä ja yrittää. Mutta on sitä palkitsevia hetkiä. Joo, tuot pitää melkein sanoa, jos virittelee vähän sitä vastakkainasettelua kuin Kori ja Päfän välillä, niin Päfässä on paljon erilaisia leluja. Paljon semmoista tehtävää, että vaikka kukaan ei oikeasti osaisi pelata, niin siellä annetaan työkalut, joilla saa synnytettyä noita hämmentävyyttä ja outoja, kuten nämä quad bikeit, millä menee mönkiä, että hei mönkiä, ja ajelen siellä ja sitten jostain päin sävistä kuulee, että tuolla joku vetää ihan vitunvoista kyytiä mönkijällä ympärissä. Joo, se oli myös tämmöinen eilinen Battlefield-hetki, että sieltä omien linjojen läpi ajaa tämmöinen mönkiä, missä on 2 tyyppiä kyydissä, toinen ammuskelee niin kuin rynkyn kanssa ympärissä ja molemmat paukottaa pystyy johonkin puhelintolppaan tai jotain muuta, ja sitten sekunti myöhemmin tulee 10 panssarintorjuntaohjus eri puolilta, koko paska taivaan tuuli. Ja sitten kuuluu huuto. Kuski sai palautetta. Niin kuin tällaista juttujen takia Battlefield on loistava peli. Battlefield moments, joo. Muistan itse, kun ensimmäistä kertaa Battlefield 4 käynnistin, niin oli tämmöinen kenttä, mikä sijoittui johonkin vankilan tunneliverkostoon. Ja tulee spawnista ulos, niin näkyy, kun palava helikopteri lentää sitä tunnelia pitkin, niin kuin roottori kattoo hipoen sit ohi sinne jonnekin tykit laulaen. Ja en tiedä, miten ne sen sinne oli saanut ja mitä siellä tapahtui, mutta se oli semmoinen Battlefield-hetki, että jep, kyllä, näin tämä menee. Joo, kyllähän se nyt jotain kertoo, että kun pelit oli tauolla, niin aika moni kävi sitten YouTubesta katsomassa Battlefield-hommetsia. Kyllä, juu. Nehän on nyt klassisia, hypätään hävittäjän kyydistä ja muuten tarkkuuskiverillä takan tulevan koneen kuskia. Pudota laskuvarrella oman koneen kyytiin uudestaan ja jatketaan lentämistä. Se on älytön peli, mutta loistava. Suurta hupia. Kyllä. Mä nyt edelleen kuitenkin kaipaisin tähän sitä, että olisi ollut Breakfast-aamu eikä Team Fortress 2 aamu. Koska Breakfast on, se on ainakin verkossa hauska peli ja voisin kuvitella, että tuolla se olisi kanssa todella lystiä. Varmasti. Menoa. Kunnon romurallia ja huuttoa ja kiilaamista ja toisten kolkkaamista. Ja... Kyllä. Ja bonuspuolella Breakfast kuulostaa melkein samalta kuin Breakfast, joten se sopii hyvin aamupeliksi. Tämäkin vielä. Tämä oli tämmöinen niin kuin pelikopterimoment. Joo.
Mitä vaivautunut hiljaa. Kyllä. Tervetuloa helikopteriin. Juuri näitä, että hiljaa viiltäinen ranteita. Se voisi olla tämä meidän tagline, vaivautunut hiljaisuus. Ilmoja on pieni. Kyllä. Joo. Se mitä tänä vuonna jäi kaipaamaan oli Forza-turnaus. Tällä vähin väliinputoaja vuonna. Kun... Minkä takia ei ajettu Forzaa? Mä luulen, että sitä koetaan vähän vanhaksi peliksi. Se on 360 peli, kuitenkin siis vanhat Forzat, uudet Forzat, niin Forza 6 ei ole ratteja. Tämä perinteinen konsoli autopelien ongelma, että ratteja ei ole, jos ne on, niin maksaa ihan tolkuttomasti. Joo. Tässä katsojille se selityksenä, että todellakin näissä meidän laneissa tämmöinen salaperäinen lanitapahtuma, jota on järjestetty nyt parikymmentä vuotta jo vuosittain. Niin täällä on aina ajettu Forzaa. Ei aina. Lähes aina. No hyvä. Ei silloin 20 vuotta sitten. Ei silloin, mutta viimeiset vuodet on ajettu aina Forzaa ja mä oon joskus päässyt aika pitkällekin Forzasta. Mä jossain turnauksessa pudotin ihan pari nimikkokuskia siellä. Ne on ihmiset, mitä toi Krenno osaa noin ajan? Ränne! Mä voitin yhtenä vuonna, oliko se? Jumalauta. Joo, saatoin olla antidoupattu, nimittäin pukkas flunssan, niin en sitten siihen juomaa kehdannut hirveän montaa tölkillistä ottaa sinä päivänä. Vaan vedit sitten lääkkeitä, mitkä tekivät sulle sen ajamisen hidastetuksi, tarkaksi kokemukseksi sinä vaan siellä. Mä luulen, että se oli enemmänkin näiden kanssakilpailijoiden doping-taso, joka sinä helpotti suoritusta. Joo, mutta tosiaan, että Forza on ajettu ihan hemmetisti. Täällä, ja nimenomaan rateilla, että porukka on sen luokan pelaaja, että ei ne padeilla rupea autopelejä pelaamaan, joten nyt kun ei ole sitten ratteja, olisi koneet, olisi Forza 6, mutta kun ei ole ratteja, niin ei voi ajaa. Ehkä ensi vuonna. Ensi vuonna. Forza 7. Se on mahdollista, että ratti tulee hankittua, koska pidän autopeleistä hieman, nimenomaan tämän kerran autopeleistä, että sitä semmoisesta ylivakavista simulaatioista, eikä myöskään toisaalta semmoisista ihan liian arkadeista, mutta Forza Gran Turismotkin, Forza Horizon, niin ne osuu justiinsa siihen. Se vaan niin kuin luottokorttitili näyttää sellaiselta, että sinne kehtaa sen muutaman sataisen täräyttää rattiin ilman, että joutuu kauheasti kipuilemaan sen kanssa. Mä käyn vähän siirtämässä tuota verhoa, koska aurinko nousee ja lähestyy koko ajan mun silmiin. Forzissahan oli myös nyt se, että joskus niitäkin pystyi pelaamaan ihan lanissa, mutta nykyään ei sekään taida onnistua. Joo, kyllä se taitaa mennä. Pitää olla verkkoyhteys. Joskus oli todellakin kunnon sitkeä yritysvääntöä, kun kännykän kautta piti maaseudulla päästä nettiin, että konsolilla pääsee Xbox Liveen, että saa sitten sen head-to-headin aikaiseksi. Ja se oli joku Forza 3, missä... Kolmosessa te taisi muuttua. Joo. Sitä en nyt pääs vielä ihan suoraan sisäverkossa kiinni. No perkele viekö. Kyllähän nyt internetiä nykyään saa vaikka minne, mutta olisi ihan kiva kuitenkin pelata offline. Joo, olisi, mutta se on vaan niin marginaaliominaisuus, että... Niin, nykyään. Kyllä. Niin, no split-screenitkin on katoavaa luonnonvaraa. Kutosessa taisi se vielä olla Forzassakin, mutta siinäkin oli tehty jo jotain karsimista. Uusi Halo ei ole enää split screen, joka on surkea juttu. Ei pelata sohvalla vierekkäin. Onneksi on Mario Kart. Niin, hirveä peli. Etkö pärjännyt, etkö? En pärjännyt. Joten syy on pelissä. Kyllä, tuolla, mä en nähnyt valitettavasti Mario Kart-turnausta silloin, kun oli Mario Kart-finaali tuolla alakerrassa menossa, niin mulla oli kovat matsit kesken jossain ihan muussa. Mutta kai niillä oli hauskaa, kyllä siellä kuului ainakin selittelyjä. Kyllä, ainahan Mario Kart hauskaa. Ja siellä juuri herään, otan korvatulpan pois ja siellä joku selittää, että kun Pikku Mario ajoi ohi, loppusuoralla ohi, vaikka vedin ihan täysin. Niin, mutta sekin peli on, no en mä sano, että se on pilattu, hyvä peli se on, mutta se on niitä, jossa se retroversio niin on kyllä tuolla takaraivassa, että olisi kiva vääntää turnossa niille. Tuli itse asiassa ekan kerran joskus
jollain Bytera, Persi ja kumppanien demopartyllä, joku juhla, juhla kakkonen ehkä. Mä sain ensi kosketukseni Mario Karttiin, siellä oli tällainen valtava skriini, videotykkiskriini, jossa oli GameCube TMS kiinni ja Mario Kartti. Näyttää ihan hauska, olis mä kokeilen ja sit pelataan sillä screenillä sitä. Vakuuttuin silloin, että en ollut silloin mikään konsolinisti, mutta totesin, että tämä on hauska peli. No. Ne on tehneet siinä suhteessa aika paljon oikein. Koko ajan. Mm. Ja jäljittäjät eivät ole ihan päässeet samalle tasolle. Mm, ei se Little Big Planet Racing ihan huono ollut, mutta ei se nyt Mario Kartia. Vähän se oli kankea. Mm. Ei herättänyt samanlaisia ajatuksia. Ja tunteita. Mä oon ollut Sackboy. Niin, vaikka oli. Ei silti. Ja vaivautunut hiljaisuus. Okei, lanipelit osa 3. Siis hyvä porukka. Mm. Sitähän se vaattii. Kyllä. Myös niin DOS-laneilla kuin näillä modernilla laneilla. Että pelit voi olla aika lailla mitä vaan joskus. Päästään, jos tulee jotain uutta sikkiä ja kokeillaan, ja kyllähän sellaisten parissa saattaa viihtyä pidempään, jos on vaan se hyvä porukka. Mm-hmm. Mutta niitä me ei marssita tähän ruudun eteen nyt, koska ne on tuolla heräämässä ja syömässä ja pakkaamassa ja toteamassa, että kannattiko juoda siihen juovaa aamu 6 saakka. Tästä päivästä en ole huolissani, mutta huomisesta kyllä. Niin. Joka vuosi sama läksy opitaan uudelleen ja uudelleen. Ja herätään aamulla aamun peleihin reippaasti. Kyllä. Ja. Herätään siinä vaiheessa, kun viimeiset menee nukkumaan. Hmm. Tai jotkut ei mene nukkumaan. Niin. Kun ne pelaa koko ajan. Niin. Kyllä, pelaa. Aamu on laadukkaat pelit. Pitää tähän referoida vähän näitä meidän lentomiittejä, että kun pelataan lentosimuja, pidetään lentosimuja. Ei laneja, ne on koneja. Lentosimukoneja. Mikä niin. Siinä on ero? Selitä nyt amatöörille. Koska koneja on pidetty paljon kauemmin kuin laneja. Convention. Vai niin? Niin. Ja siellä on aina pelattu internetissä. Ei koskaan olla niissä nettilentämistä. Se on ollut hieno aika, kun on ollut 2-3 modeemilinjaa, mitkä on mennyt yhteen Linux-purkkeen, joka on sitten jakanut näitä linjoja lähiverkolle. Tai on ollut 1 tai 2 ISDN-linjaa, joita sitten tällä yksi urhea, vanha, jämäosista rakennettu Linux-purkki vuodesta toiseen hoisi internettiä lähiverkkokoneelle, ja sitten oli mun kumikana, joka oli web-admini, joka hoiti. Aina istui siellä sen koneen päällä katsomassa, että data liikkui, ja aina data liikkui. Joku vuosi oli jäänyt, kumikana jäi pois, niin silloin oli verkko-ongelmia. No niin. Mutta siis se, että sielläkin sitä siihen juomaan, kun nautittiin, niin siinä oli vähän se, että sihijuoman nauttiminen ja nettilentäminen, ne kuuluu tiukasti yhteen, mutta siinä on se huono puoli, että se downgradeaa suorituskykyä aika helvetisti. Niin, siinäkin on se Bolmer Peak, että tietty määrä juomaa nostaa suoritustasoa, ja sen tulee hyvin jyrkkä romahdus. Yhdessä koneessa ISIS haita lennetään, ja oli sille, että 30 konetta nousee ilmaan, ja en osaa sanoa, kuinka moni pääsi ensimmäisellä yrittämällä kohteelle, mutta minä ajoin tonttiin 3 kertaa ennen kuin pääsin kohteelle. Ja tämä oli semmoinen matalalento tehtävä, mikä nosti mielestä haastat. Hienoa, kone autopilota päällä, välillä vähän ohjelma päällä. Voi jumala, tuon vuori edes! Sanotaan ylikunnoksi. Joo. Tankkaus on epäonnistunut. Tankkaus. Niin sä plasit potjakin täällä. Joo, sen pari matsia. Ei sitä enempää taas jaksanut. Se ei. War Thunder pilas World of Tanksin mulle vähän. Ei sen jälkeen oikein enää pysty palaamaan entiseen. Ja War Thunderissa taas on omat ongelmansa, mistä puhuttiin silloin panssarispesiaalissa paljonkin. Se
on mainita. Mä siirryin taas vaihteeksi lentämään siitä. Panssarivaunuja tuli nyt vähän aikansa pelattua ja nyt sitten ajattelin, että kokeilen lentohommia matalan tierin koneella pitkästä aikaa siellä on päristellä, mutta nyt toi Warshipsi kyllä on nyt sellainen tämä hetken free to play hitti mulla, että se on vaan niin miellyttävä. Kyllä, se on hauska peli. Siinä on paljon rautaa. Painoa terästä. Rautaa. Terästä. Niin. En ymmärrä aiheesta mitään. Jo, tämän viikonlopun havainto on ollut kyse, että siinä on valitettavan paljon bottaajia ja idlaajia siinä pelissä. Melkein joka matsissa on joku tyyppi, joka istuu vain jossain kartan yläkulmassa passiivisesti tekemättä yhtään mitään. Ja jos se sattuu olemaan se oman tiimin top tier battleship, mikä ei osallistu taisteluun, niin se on aika huono tämmöinen handicap heti alkuun vastustajalle. No missä pelissä nyt ei olisi? Niin, mutta se on vaan, että jossain tämmöisessä hidastemposemmassa pelissä se vähän merkitsee enemmän kuin se, että jossain 5 minuutin nettireskinen joku tyyppi idlaa baseissa tai jotain muuta, niin sen ehkä voi kompensoida vielä, mutta tämä on loppujen lopuksi kuitenkin numeropeli tietyissä määrin, World of Warships. Jos matematiikka ei täsmää, niin se ei täsmää. Mm. Ja jos tiimistä puuttuu se 40 000 hitistä ja 12 tykkiä, niin se on aika ikävä juttu. Niin pistettäisiin silleen, että olisi kiva saada koko tiimi omasta porukasta. Niin, kyllä. Missä voisi aina käydä antamassa palautetta sille nurkkaidlaajalle. Tuu nyt saatana sieltä röökiltä takaisin. Oliko ihan pakkoroi tulla paskahätä just nyt? Joo, siinähän olisi niinku tunnelmaa, että 7 äijää hakkaa vessa ovelle, että paskon nopeammin. Niin, no, Warshipsin pelitempo on sellainen, että siinä voisi vielä tehdäkin noin silti voittaa. Niin, ja kun Saint Louis on hyvin pistää ajamaan eteenpäin vai lähteä vessaan, ei siinä mitään menetä. Mä sitten ostin eilen sen yhden japanilaisen, tai oli ensimmäisen japanilaisen battleshipin. Se oli hieno 18 knotsia, se siellä puksuttaa. Ja jos tää, kun mähän olin se viikko sitten Wargamingin eventissä Warshipsistä, joka oli kiva reissu, mutta yksi paskimmin nukutuista yöunista ikinä, koska nukuttiin siellä sotalaivalla ja sinne tuli yöllä ensin hollantilaiset ja sitten puolalaiset. Ja vähän niin kuin, aina puolalaiset pilaa kaiken. Joo, siellä vähän niin kuin yöunet rikkoutui siellä sotalaivan miehistösalissa nukkuessa. Katsojille tiedoksi, että tämä siis oli vitsi. Puolalaiset ei aina oikeasti pilaa kaikkea. Ainoastaan World of Warships ja World of Tanksin. Ja War Thunderin. Ja War Thunderin. Ja Änärin. Niin, tai Änärin. Ne pilat meidän Änärin. Mutta niillä Änärit. No valittiin niin kuin paskimahdollinen joukkue, että pärjättäisi. Pelattiin Suomi puoleen ja turpaa tuli silti jotain 15-0. Sitten opitte lopussa dramaattisen plot twistin, se paskin joukkue olittekin te. Ja lopputekstit. Video games. Mutta takaisin oikeaan sotalaivaan ja Warships-reissuun. Joo. Niin, siellä sitten juteltiin joutavia siellä täällä ja yhdessä vaiheessa sitten eräs firmapomoista mietti siinä, että oliko teillä mitään laivaa, mikä sopisi peliin? No kyllä meillä olisi ehkä niinku kaksi, jotka just, että Finnish Navy, the Great Victorious Power. Ja sitten jutteli etin, että kenen kanssa pitää jutella sitten, jos haluaa laivapeliin. No tuolla, tuolla pöydässä on kaikki nämä pääjehut, mitä päädesignerit, mitä täällä on paikalla. Menen sinne, että moro, että kuule tuolla ton kanssa juteltiin ja pälä. Ja, että meillä olisi Suomen laivaston toisen maailmansodan ylpeys, että kaksi panssarilaivaa, joista joiden saavutukset sodassa olivat, että ne piilottelivat kovasti. Ja toinen ajoi miinaan ja toinen ei saanut ikinä mitään aikaa. Että saataisiko nämä peli? Mun laivojani. Ajetaan torpedoja eikä saada mitään aikaiseksi. On niissä sentään tykit, mutta nopeus, mitä se oli 13 solmua, että niistä tulisi kyllä niinku uudet kiintopallot sinne. On oman alueen keskellä suojaamassa. Hyvä idlauslaiva. Kukaan ei huomaa idlauksella, et. Se oli ihan hauskaa ja just tämä, että suhtautuivat suopeasti. Joo. Ja eihän siinä mihinkään laivasta puuhunsa. Mutta olisi ihan mielenkiintoinen premium ship ja sitten katsotte niin, kuka haluaa ostaa sellaisen rannikkotaistelulaivan
premiumina. Voisin ostaa Tirpitsin, voisin ostaa Väinämöisen. Kolme ostosta kaikki Suomesta. Yksi niistä on Jukka, toinen on Miikka ja kolmas joku mysteeri. Nope. Ei enää. Mä oon antanut ihan liian monta kymmentä euroa jo Wargamingille. Eli kaksi ostosta. Kyllä. Siinä meni kolmasosa bisneksestä pois. No jos ajatellaan vakavasti, niin kyllähän sille Suomessa saisi, Pohjoismaissa saisi ihan hyvin huomiota. Ja sitten kyllä näitä höpsejä löytyy, mitkä tykkää rannikkotaistelun laivoista. Joo, ja venäläiset haluaisi ostaa sen, että pääsee huvottamaan sitä. Niin, ja kyllähän sillä varmaan joku hauska gameplay-juttukin löytyisi, minkä avulla niin olisi jotain käyttöä jossain määrin. Joo, siis sehän oli hauska, mitä siellä juteltiin Warshipsistä. No kaikennäköisesti juteltiin, mutta muun muassa se, että tasapainotus. Mm. Että millä tavalla tasapainotellaan pelaamisen, pelinopeuden ja historian, realismin välillä, että eihän ne autenttisia ne laivat ole ominaisuuksiltaan, vaan niin featuret on suurin piirtein sinne päin, mutta kaikki on jotenkin vähän tviikattu, että ne sopii pelillisesti paremmin, mutta sitten on tätä, että Beettassa oli tämä japanilainen hävittäjä, joka pisti ampumaan V-15 torpedospreadin. Se oli hieno vehje, jumalaut. Sillä ajaa jonkun niemenkärin ohi. Kurvataan minuutti, tulla uudestaan. Ja niin kuin meri on täynnä torpedoja ja vastapuolelta tulee aina kommentti, että oh no, kun ne katsoo listaa, että siellä on joku tällä hävittäjällä liikenteessä. Ja se oli just hyvä esimerkki siitä, että okei, se on, niin kuin, se on historiallinen alus. Se toimii niin kuin pitääkin. Pelissä se toimii vähän liian hyvin. Niin hyvin, että ei sitä pysty balansoimaan. Niin. Ei sitä laivaa pysty... Miten sä twiikkaat sitä, että se toimii? Otat torpedoputkia pois. No ei se enää ole se laiva. Hidastat sitä. Kasvatat torpedojen reloadia. No sit se on erilainen kuin kaikki muut alukset. Ne ainut ratkaisu oli ottaa se pois. Kyllä. Se on vähän se, että simulaattorit on sitten erikseen, niitä tehdään pienemmällä porukalla, vähän pienemmälle porukalle, mutta tämmöinen ison porukan netti. Mainstream räiskin, taktinen räiskintä. Niin pakkohan siinä on niin hakea niitä kompromisseja. Joo, tämä on ongelma myös figupelaamisen maailmasta, että historiaa ei ole tasapainotettu. Vaikka sitä miten yrittää, niin joku historiallinen niin Blitzkrieg-taistelu jossain Puolan Saksan välillä, niin ei siitä tule semmoista, että molemmilla on 50-50 chanssi voittaa. Ja siinä on just se ero, että historialliset pelaajat hakee just sitä, että ne haluaa luoda sen taistelun uudestaan uskottavasti. Ja ehkä se puolalainen pelaaja ajattelee, että okei, mä tuun häviämään tämän matsin, mutta jos mä saan tehtyä vähän kiusaa, niin mä oon henkinen voittaja, että se on se mun tavoitteeni. Mm. Mutta ei silloin asenteella ole mitään massapeli tehdä. Että sä voit tehdä semmoista peliä, missä joku brittien laivasto pyyhkii lattia kaiken muilla, koska Britannialla nyt vaan oli maailman paras laivasto näiden vuosisatojen aikana tai jotain muuta. Mm. Kun haluat pelata sitä toista NPC-puoluetta. Joo. Mä itse asiassa en ole hirveän paljon pelannut, mutta joku sitä semmoista niin ihan pahviläpyskä strategiapeliä historiallista, niin isähän se on tehty voittojohtojen kautta. Että kyllä. Turpaan tulee, mutta jos turpaan tulee vähemmän kuin historiallisesti, niin siinä vaiheessa julistetaan voittoa. Kyllä, että ehkä se puolalainen pelaaja, jos se pystyy viivyttämään saksalaisia pikkusen kauemmin kuin oikeasti, niin se on voittaja tai jotain muuta. Joo. Mutta jälleen koetapas myydä tämä idea nettipelaajille, että te tulette häviämään, mutta jos te kestätte 2 minuuttia, niin sitten voitte sanoa, että te pärjäsitte hyvin. Joo, se on sitten eri kohderyhmä taas. Joo. Kyllä. No tässä päästään just siihen niin kuin World of Tanksissa. Niin kuin War Thunderissa, Warshipsissa, siihen, että historialliset taistelut, historialliset skenaariot ja niiden uudelleen pelaaminen, niin mä tykkäsin hirveästi sellaisesta. Mm. Warshipsiin saattaa joskus tulla, ei ole tällä hetkellä nyt aktiivisesti to-do-listalla, koska peli just äsken tuli, mutta kysyin ja ovat keskustelleet ja suunnitelleet. Ja tässä Rexan Warshipista puuttuu kaikki, mitä sen tekisi, jos siinä on... No, on siinä jenkit ja japanilaiset. Mistä pääsee liikkeelle? Joo, siinä puuttuu vielä sisältöä, koska se on niin uusi peli. Kyllä. On ollut myös kyllä kovasti, että tulisi brittien ja Italian laivasto. Ja Ranskan laivasto kanssa tulee joskus. Että sitten päästään tuohon Välimerelle. Niin, mutta kertoo vähän taas firman prioriteeteista, että mitä tuli ensimmäisenä peliin jenkkien ja japanilaisten jälkeen. No Neuvostoliiton mahtavaa laivastoa tietysti. No totta kai, kotimarkkinat. Kyllä. Se on tietysti, veikkaan, että niiden kotimarkkinoiden rahatulot pyyhkivät ja kaikkien muiden alueiden yhteenlasketuilla rahatuloilla, joten
Tai ainakin, no, ainakin tulee merkittävästi rahaa. No merkittävästi rahaa, mutta hei, siis Warshipsi toimii Aasiassa yllättävän hyvin. Okay. Ja on olleet hyvin tyytyväisiä siihen, että se oli ihan, siellä on ihan oma markkinointitiimi, mikä markkinoi peliä sinne päin. Ja se on menestynyt hyvin. Jenkit, mahtavia sotalaivoja, Taydig. Jenkit on enemmän taistelulaiva kanssa kuin panssarin kanssa. Kyllä. Yksi Warships devaaja miettii, että joo, että ei, jenkit tunne panssarivaunuja. Mä sieltä, että no, Sherman, joo, mutta jos niillä tulee ekaksi mieleen Tiger. Niin. Tigeri, sakutankki on niille enemmän panssarivaunu kuin niiden oma Shermanin. Mm-hmm. No, taistelulaivat, kaikki tuntee. No ainakin hyvin moni. Niin. Mut joo, sehän on taas sekin ongelma, että World of Tanksissakin kokeiltiin myös näitä historiallisia taisteluita, ja jos toisella puolella on niin Jagdpantheria ja Tigeriä ja muuta tämmöistä, toisella puolella on Shermaneita, niin saksalaisiin, Saksan puolella oli jonottamassa 5 miljoonaa pelaajaa, josta oli se yksi nurkkapatriotti Jenkki odottamassa Steamin täyteen, ja taistelut oli muutenkin vähän semmoista lattian pyyhkimistä. Et... No, mä tykkäsin, mutta mä ajelinkin yleensä stupin. Niin. Kyllähän kun, tossa... Silloin kun niin pääsi, nehän muutteli sitä moneen kertaan ja kai se on taas rempassa. Varmasti joo. Kyllähän ne sitä aktiivisesti kehittää ja sitten pitää nostaa Wargamingilla hattua, että ne uskaltaa tehdä myös dramaattisia muutoksia. Uskaltaa sanoa, että tämä homma ei toimi ja tehdä sen kaiken uudestaan. Niin kuin esimerkiksi Warplanes. Niin, nimenomaan. Niin. Se on käytännössä hyllyllä tällä hetkellä, että ne tekee sitä hyvin syvällisesti uudelleen, koska ne on... Ne muutti sitä betojen aikana aika vahvasti, mutta... Totesi, se on palsu käynnissä. Täällä on käynnissä. Tule vaan, mene vaan. En tule, minä menen. Se oli se mulkku, joka mut ryysäs CCS. Niin. Huono ihminen. Ja tuli vielä keskeyttämään. Se on sulle siitit toiminut enää. Siitit ei toiminut enää. Ei toimi. Ei. Se on siitti, kuten tukikohdan rakentaminen. Tästä jäätään. No joo. Lentosimuissa tuo historiallisuus sinänsä toimii hyvin, koska ne ei ole niin massapelejä siellä. Sitten voidaan kuitenkin sanoa, että kaikilla koneilla on ne omat vahvuutensa. Joillakin on vahvuuksia vähemmän kuin muilla, mutta aina pystyy jotain hyödyntämään. Jollain tavalla lentämään. Ja oma skilli ja oma aloitusasema paremmalla aloitusasemalla tai sillä, että laitapa koneen kiipeämään selustaan kohden ja käy 5 minuuttia lukemassa lehteä tai käyn paskalla tässä. Ja sitten käydän koneen takaisin kiipeämään kohti rintamalinjaa. Ja jei, mulla on 8 kilsaa korkeutta. Voi vittu, tuolla on 9 kilsaa. No niin, niin siinä aina käy. Nämä on simulaattoreita. Joo. Eikös nämä aikanaan on ollut tankkisimuja? Ja on. Mutta onko näitä nyt aktiivikäytössä? Ei. Niin, koska eihän mä lähtis noita World of Tanksilta tai World of Battleshipsiltä odottamaan edes sitä, että tehdään tuollaista just näistä syistä, mitä käytiin tässä läpi, että kun se peli on pohjimmiltaan jotain muuta, vaikka kyllä se näyttääkin historialliselta, niin... Kyllä. Mainstreamia. Mutta yksin pelattavia panssaripelejä tällä hetkellä markkinoilla. Ei. Ei, että lähinnä että pitäisi mennä sinne ammattipuolelle kuin Steel Beasts, ja se viisi se Steel Beastsin kehittäjät tekee jotain uutta tämmöistä ammattisimulaattoria, joka siis todellakin on tarkoitettu ihan armeijoiden koulutuskäyttöön ja muuhun, eli hinnoittelu ja speksit sen mukaan. Joo, mutta kyllähän sillä Steel Beastsistä on se kuluttajaversio, mutta sekin on jo jonkun, joitakin vuosia vaan. Kyllä. No, IOS:lle kaveri tekee panssarivaunu peliä kolmannen maailmansodan Keski-Saksan sodasta, jota en tietenkään muista, mikä sen pelin nimi oli. Mutta kuitenkin semmoinen panssarivaunu simulaattoristrategia. Yksi tank platoon hengessä. Siitä on Domessa uutinen pari. Mut en muista, mutta se on ehkä tällä hetkellä lähimpänä. Ajatelkaa, miten surullista IOS:lle pitää menetä. Tässä on rahoitushaaste. Niin se ennen vanhaa kuitenkin saisi suhteellisen uskottavaa, niin uskottavaa näköistä grafiikkaa ja uskottavaa simulaatiota sen ajan kontekstissa tehtyä pienemmälläkin porukalla. Nykyään sellainen, joka näyttäisi etäisesti modernilta, mutta ja mallintaisi asiat niin tarkkaan kuin mitä simupuolella halutaan, niin
Niin, mistä sä löydät sinne, kun ei niitä pelaajia ole kuitenkaan maksamaan siitä? Tätä ilmeisesti tuolla lentosivun puolella on sitä historiaa ja kohdeyleisöä sen verran, että siellä kannattaa viedä asioita eteenpäin. Siellä on sen verran, että pystyy tekemään, pystytään tekemään yhtä kaupallista simulaattoria tällä hetkellä. Surulliseksi on sekin mennyt. Niin. No. Eikä nekään, hetkinen, mutta tukeeko IL2 LAN-peli? Enpäs nyt yhtään muista. Kyllä, siihen on serverissä softat, joten varmaan pystyy laneille pistämään sisäverkkoon serveriin. Ensi vuoden on kuuma LAN-peli IL2. Meinasin sanoa ihan sama. Saatko pyytyä idea? Siitä, se voisi olla vähän mielenkiintoista. Sitten mun täytyy luota, että mä pelaan kiirellä vasemmalla kädellä oikea käsi sidottuna. Ja... Yksin koko muuta porukkaa vastaan. Olisiko se silti vielä saakista? Ei. Onko meillä vielä muuta? Pakkaamista. Pakkaamista, no. Tavarat autoa, 400-500 kilometriä ajoa. Mä menen bussi. Mulla se on ollut 4 kilometriä ajoa. Että tota... Polkupyörä. Ei. Mulla bussi. Sekin vielä. Tää on hauskaa tänä vuonna ollut, että mulla on nyt eka kertaa sellainen läppäri, kun on todella peli. Mun aiempi toimistoläppäri, duuniläppäri, niin se oli oikein hyvä kone, tehokas, paljon muistia, jne. Mutta integroitu näytön ohjeita toimistokone. Ja sillä mä pystyin kuitenkin, ei siis haita pelaamaan LANilla ihan hyvin, koska se on graafisesti kevyt peli. Ja nyt on eka kertaa läppäri, jossa on ihan NVIDIAa. Joten itse asiassa ja... ensimmäistä kertaa tunnetun historian aikana olet täällä LANilla ja pelaat jopa niitä varsinaisia LANipelejä sen sijaan, että... Omalla koneella. Niin, omalla koneella. Mulla on ollut konsoleita täällä. No niin, mutta tarkoitan niitä isoja pelejä, joita sitten porukalla pelaat. Niin juu. Jukkakin on ollut pelistä mukana. Niin. Se on hieno kehitys. Joskus mulla oli täällä Xbox 360 debugi ja siinä semmoinen 7-tuumainen näyttö VGA:lla kiinni ja sitten ihmiset tulee ja katsoo. Onpa söpö! Joo, ja mulla... Me pelattiin split screenillä Forza 3 siinä. Sain vähän piirustaa. Huivia jollain mopoautolle. Se oli siistiä ja se käänsi päitä. Mitä? Ootteko tosissaan? Joo. Ja varmaan Bubble kanssa pelattiin siinä. Mitä kaikkea näitä debugilla olikaan partner netistä varattuja pelien varhaisversioita. Siistiä. Se oli hieno laitteista. Oli niitä aikoja. Taas se aurinko tulee ja sokeilla. No, jos me lähdetään sitten pakkaamaan, jos meillä ei ole nyt lanikopteri enää muuta. Niin. Että hyviä pelejä, hyviä lanipelejä. Helposti tartuttavia, viihdyttäviä, hyvällä porukalla. Niistä on hyvät lanit tehty. Kyllä. Ja. Lautapelaaminen jäi kyllä vähemmän. Niitä on aiemmin. Ja on pelattu enemmän, mutta... Mm. Siis torstainahan teillä oli aikaa niitä pelata. Torstaina oli tietovisa ja jotkut roistot pelas pokeria. Jotkut taas joi sihijuomaa. En tiedä kuka teki mitäkin. Mitään en ainakaan tunnusta. Selvä. Luetaan pakkaamaan tai ei mennä pakkaamaan. Onko täällä breakfast? Ei. No mulla on, mutta... Kyllä tää pakkaamiseksi menee. No voi. Se on pitkä tie edessä. Okei. Okay. Tiedät, elämänvalinnat on tähän johtanut. Elämä on. Elämä on. Elämä. No, ei. Turvallista pakkaamista. Tai siis hyvää pakkaamista, turvallista matkaa. No, sitä. Kiitoksia. Turvallista sitä. Matkaa teillekin. Kyllähän tuossa noin 5 kilometrissäkin on monta vaaran paikkaa. Kyllä. Sitä saattaa kaastua väärään bussiin ja sitten löytää itsensä jostain. Hervannasta. Tosiaan. Varjelle. Mutta hei, kiitoksia. Ensi kertaa.